neuvottelun tärkeää ja sen eteen kannattaa tehdä työtä. Meillä on monia yhteisiä arvoja. Tulevaisuudessa ihmiset elävät yhä vanhemmiksi. Olisitko valmis asumaan aikuisena samassa asunnossa isovanhempiesi kanssa? Ole hyvä ja vastaa kyllä tai ei. Kyllä. Kyllä. Minustakin olisi mukavaa asua yhdessä loihieni kanssa. Se on sitä tulevaisuutta. Nähdään Heurekassa 7 sisarusta tulevaisuudesta näyttelyssä. Hauskaa päivän jatkoa. Kiitos.